Tervetuloa seuraamaan Reksi-podcastia. Tänään keskustellaankin ajankohtaisesta aiheesta, nimittäin tekoälystä. Tekoäly tulee ja on käytännössä moneen paikkaan arjessamme jo tullutkin, mutta mikä on hieman pidemmällä aikavälillä tekoälyn vaikutus koulun käyntiin ja opiskeluun? Edesmennyt tutkija Roy Amara on antanut nimensä niin sanotulle Amaran laille, joka kuuluu: yliarvioimme teknologian vaikutuksia lyhyellä aikavälillä ja aliarvioimme niitä pitkällä aikavälillä. Laki on pitänyt erittäin hyvin paikkaansa tietokoneiden, matkapuhelimien, avoimen internetin ja älylaitteiden kohdalla. Mielestäni sama on kirkkaasti nähtävissä nyt myös tekoälyn kohdalla. Tekoälyn maailmanvalloituksenhan voidaan katsoa alkaneen ChatGPT:n julkaisusta vuonna 2022. Monet asiantuntijat ovat lausuneet jo tuolloin, että elämämme tulee tekoälyn johdosta muuttumaan totaalisesti alle 5 vuodessa, mutta maltillisempi pääty puhuu sentään 2040-luvusta. Amaran laki tuntuu jälleen purevan. Nyt jo näyttää siltä, että esimerkiksi 1/3 ihmisten nykyään tekemistä töistä ei häviäkään vielä vuoteen 2027 mennessä, kuten kovimmissa ennusteissa jo väitettiin. Suunta on kuitenkin selvä ja oletettavaa on, että lopulta mennään vielä tästäkin pidemmälle. Kysymys ei ole niinkään teknologian kehittymisestä. Ennuste nopeutuu, kun tuijotetaan pelkästään teknologian potentiaalia. Jalkautuminen arkeen vie kuitenkin aina pidemmän aikaa kuin aluksi ennustetaan. Muistan itse hyvin sen taitekohdan, kun perinteiset peruskoulussa tehtävät tiedonhankintatyöt alkoivat saavuttaa pisteen, jossa tietokirjojen käyttö tietolähteinä alkoi tuntumaan epärelevantilta. Tämä ei tapahtunut muinaishistoriassa, vaan noin 15 vuotta sitten. Kouluissa oli tuohon aikaan pääsääntöisesti tietokoneena pöytäkoneet, ja älypuhelimet alkoivat muuttumaan oppilaiden taskuissa standardiksi. Tämä suhteellisen tuore historiamuisto on erinomainen maadottaja tilanteessa, kun innokkaammat manaavat jo koulujen lakkauttamista tekoälyn myötä. Itselläni ensimmäinen havainto 15 vuotta sitten oli, että oppilaat eivät löytäneet Googlella oikein mitään. Joko haluttua tietoa ei löytynyt, löytyy liikaa tietoa, vääränlaista tietoa, aidosti väärää tietoa tai liian vaikeasti ymmärrettävää tietoa. Ihan aluksihan oppilaan on aidosti osattava lukea ja kirjoittaa. Sitten on osattava muodostaa tarkkarajaisia ja tavoiteltuun tietoon kohdennettuja hakua. Tämän jälkeen on ymmärrettävä tarkoin lukemaansa ja hahmotettava syy-seurausyhteyksiä sekä arvioitava tiedon luotettavuutta. On todella suuri ero lopputuloksen kannalta, että kirjoitatko Google-hakuun kissa vai suomalaisten kissarotujen yleisimmät sairaudet. Onkin hyvä tiedostaa, että tämänkin päivän tekoälyteknologioiden huippuosaajilla on itsellään takanaan aivan klassinen koulutausta. Valtaosa heistä on itse asiassa opiskellut perusasteella pelkällä kynällä ja paperilla. Tekoäly on Googlen tavoin siis työkalu, mutta vaatii käyttäjältään vielä selkeästi googlettamista korkeampia akateemisia perustaitoja. Tekoälyn tehokas käyttö perustuu käyttäjän kykyyn muodostaa laadukas prompti, eli pyyntö. Se on paljon enemmän kuin pelkkä hakusana tai fraasi. Se voi olla pitkä jäsennelty teksti, joka sisältää useita yhtäaikaisia pyyntöjä tiedoista, niiden keskinäisestä analysoinnista ja tulosten esittämistavoista. Voit pyytää tekoälyä kirjoittamaan vaikka romaanin, ja se kyllä tekee sen, mutta haluamasi lopputulokseen tarvitset jo todella laadukkaan ja vaativan promptin. No, kuten moni aikuinen ja opettaja on huomannut, siinä kun isompaa peruskoululaista haastaa vielä nykyäänkin koulussa Googlen tehokas käyttö, on taitavalla lukiolaisellakin usein todella paljon opittavaa tekoälyn käyttötaidoissaan. En tiedä, oletko myös huomannut, mutta neuvojina ja apuna näissä kaikissa tilanteissa lapsille ja nuorille toimivat pääosin analogisella ajalla syntyneet ja klassisen koulusivistyksen hankkineet nykyaikuiset. Niinpä.
Modernienkin työkalujen tehokas käyttö vaatii pohjalleen aivan samat perustaidot ja koulusivistyksen kuin aina ennenkin. Jos et ole vielä itse kokeillut tekoälyä, tee se nyt heti ja muista, että se ei ole Google. Pyydä enemmän. Takaa, että alkuhämmästyksesi on suuri. Samalla varoituksena todettakoon, että uuden tekoälyn hämmästyttävyys luo helposti kehittyneillä akateemisilla taidoilla varustetulle aikuiselle harhakuvitelman siitä, että koululaisen ei tarvitse enää tulevaisuudessa osata itse mitään. Tämä harha on kuitenkin väärä. Tehokas tekoälyn käyttäminen vaatii kiistatta pohjalleen vahvat akateemiset perustaidot, joiden opiskelu vie useita kouluvuosia. No, toki hiljalleen teknologia tuo muutoksensa myös koulunkäyntiin. Kouluissa opittiin jo kauan sitten arvioimaan ja kontrolloimaan oppimista Googlesta huolimatta, ja sama on pitkällä jo tekoälynkin kanssa. Molemmat edellisistä ovat vapaasti saatavilla olevia työkaluja, joita myös laajasti käytetään. Niiden kieltämisen kuvitteleminenkin esimerkiksi läksyjen teon yhteydessä on totaalisen naivi ajatus. Katsothan itsekin varmasti aikuisena joka ainoan asian nykyään Googlesta, siis ihan joka ainoan asian. Kouluissa opiskelu on mahdollista rakentaa niin, että oppiminen ja sen osoittaminen tapahtuu tekoälystä huolimatta, kuten on jo tehtykin. Sen sijaan kannattaa huolehtia siitä, että lapset ja nuoret saavuttavat sellaiset akateemiset taidot, jotka mahdollistavat myös tekoälyn edistyneen käytön. En ollut ehkä itse vielä koululaisena suuri äikän rakastaja, mutta sen ratkaiseva tärkeys on vuosi vuodelta vain kirkastunut myös minulle. Monipuoliset kielelliset taidot tekevät lopulta ratkaisevan eron tekoälynkin käyttäjien välillä. Aivan kuten akateemista osaamista vaativissa asioissa aina ennen tekoälyäkin. Yksi keskeisimmistä tekijöistä hyvän kielitaidon takana on ihanan 1900-lukuinen. Se on nimittäin lukeminen. Lasten oppimista koskevissa keskusteluissa, koskivat ne sitten tekoälyä tai tietokoneita, teemme joka käänteessä helposti aina saman virheen uudelleen ja uudelleen. Emme kysy niiltä, jotka työkseen lapsia opettavat, että miten lapset oppivat. Itse olen täysin digitaalinen ihminen ja käytän monipuolisesti nykyteknologiaa sekä teen koneilla kaiken, minkä vain ikinä voi. Silti en opettajana ja reksinä varauksettomasti kannata kaikkia koulujen digiloikkia, joiden askelmerkit on saneltu vahvasti koulujen ulkopuolelta. Syy koulujen viime vuosien digihuumaan on aika klassinen. Leipurihan on sitä mieltä, että koulussa pitäisi leipoa enemmän. Nykyaikuiset olivat taas 10 vuotta sitten sitä mieltä, että koulussa pitää alkaa tekemään kaikki tietokoneilla, kun niitä pitää työelämässäkin osata käyttää. Lähdettiin siis täysillä digiloikkaan aikuisten kuvitelluista tarpeista ja kysymättä opettajilta, että miten pienet lapset oikeastaan oppivat. Kannoin omassa koulussani 10 vuotta sitten päävastuun digiloikan teknisistä järjestelyistä siinä vaiheessa, kun kannettavia koneita alkoi tulemaan suuressa mittakaavassa kouluille. Ihan kivuton siirtymävaihe se ei ollut. Latausinfra, verkot, kirjautumiset ja laitteiden päivitysten hallinta. Työtunnit olivat aika hurjia saavutettuihin opillisiin hyötyihin nähden. Tähän päivään mennessä koneille on vakiintunut jo kouluissa paikkansa ja niiden merkitys kasvaa perustaitojen karttuessa. Alakoulussa tietokoneet eivät ole vielä oppimisen keskiössä ja lukiot ovat monasti taas jo täysin digitaalisia. Koulukäyttöön soveltuvassa ja oppimista tukevassa sähköisessä käyttöympäristössä on vielä tekemistä ihan kaikilla kouluasteilla. Sanoisin, että ihmiset, jotka ehdoin tahdoin vaativat tietokoneita myös pienten koululaisten oppimisen keskiöön, eivät oikein hahmota, mitä pyytävät. Kannattaisi ihan reilusti kysyä opettajilta, että miksi näin on. Tekoäly ei sinällään uhkaa kouluja,
Ja opiskelu on mahdollista rakentaa niin, että oppiminen ja sen osoittaminen tapahtuu tekoälynkin kanssa ja siitä huolimatta, kuten on jo tehtykin. Tärkeimpänä asiana kannattaa siis huolehtia siitä, että lapset ja nuoret saavuttavat ne hyvät akateemiset perustaidot, jotka sitten mahdollistavat edelleen myös tekoälyn edistyneen käytön. No lopuksi. Kouluthan säätyvät ajassa juuri tarvittavalla nopeudella, vaikka se monesta tuntuukin aina liian hitaalta. Koulujen kehittymisen on kuitenkin tapahduttava aina lasten todellisen kasvun ja oppimisen ehdoilla. Tämä menee jopa teknologiatrendien edelle. Jos sinulla itselläsi on lapsia ja digitaalinen tulevaisuus huolettaa, annan sinulle ilmaisen neuvon, jota et ehkä osannut odottaa. Lue lapsillesi heti syntymästä alkaen ja niin pitkälle kuin vain ikinä suostuvat kuuntelemaan. Hämmästyt, mihin kaikkeen he pystyvät sen jälkeen koulussa ja elämässä kuin itsestään. Näihin mietteisiin loppuu Reksi-podcast tällä kertaa. Tervetuloa seuraamaan kaikkia tuleviakin jaksoja. Moikka!